Esittelyssä ITIL 4 jatkovalmennukset. ITIL Best Practices-malli on paljon muutakin kuin vain Foundation. Jatkovalmennuksien kautta pääsee osallistujat syventämään omaa osaamistaan omiin työtehtäviin pohjautuen ja saamaan hyvää kehitystä ja tukea omalle kehittymiselleen. Keskeiset kokonaisuudet, mitkä kehitystyön aikana on luotuna ITIL 4, on kaksi pääosa-aluetta, Strategic Leader ja Managing Professional -valmennuspaketit. Ja tuoreempana on ITIL Extension Modulit. Extension Modulien kautta vastataan siihen tarpeeseen, mikä sitten markkinassa on, mikä on asiakkailla erilaisilla organisaatioilla. Tällä hetkellä 4 Extension Modulia ja katsotaan, mikä se tulevaisuudessa mahtaa olla. Saattaa tulla erilaisia osakokonaisuuksia mukaan. Strategic Leader koostuu kahdesta. Direct Plan and Improve, joka on yhteinen myöskin Managing Professional-valmennuksen kanssa, ja Digital et IT-strategiavalmennus, joka on sitten strategialähtöinen digitaaliseen transformaatioon valmisteleva valmennus. Managing Professional-kokonaisuudessa on Direct Plan and Improve-valmennuksen lisäksi 3 moduulia, High Velocity IT, Drive Stakeholder Value ja CDS Create Delivery and Support. Näistä valmennuksista seuraavalla slaidilla tulee hieman lisätietoa. Extension moduuleissa ensimmäiset laajennukset olivat Acquiring and Managing Cloud Services pilvipalvelujen hallinnan näkökulmasta ja Sustainability in Digital and IT sitten kestävälle kehitykselle. Ja nyt uusimmat kokonaisuudet on Business Relationship Management, liiketoimintasuhteiden hallintaan, asiakassuhteen hallintaan ja sen syventämiseen ja IT Asset Management, jossa pureudutaan syvemmälle palveluomaisuuden hallinnan, konfiguraatiohallinnan osakokonaisuuksiin. Katsotaan näistä hieman tarkemmin läpi, miten jatkomoduulit rakentuvat ja painottuvat. Ajatellen sitä organisaation toiminnassa 3 osa-aluetta karkeasti, strategista, kehityksellistä ja tuotannollista tekemistä. Rise TKD Value pohjautuu asiakaspolkuun, asiakaspolun ymmärtämiseen ja sen kautta kattaa kaikki 3 osa-aluetta. Asiakaspolussa lähdetään jo asiakkaan houkuttelemisesta, perustietojen tuomista hyvin esille palveluista, päätyen siihen, että mitä me tehdään tuotannossa, miten realisoidaan arvo asiakkaan suuntaan, miten mahdollistetaan aito value co-creation, yksi itse on sen pääteemoista. Pilvipalvelujen osuudessa käsitellään myöskin asiakaspolun kautta. Lähdetään hakemaan enemmänkin sitä, että mitä organisaatiossa pitäisi ottaa huomioon, kun palvelukokonaisuuksissa enemmän tai vähemmän aletaan siirtymään pilvipalvelujen käyttämiseen. Ja samaisella asiakaspolun vaiheistuksella, josta tarkemmin vielä Rise TKD Value-valmennuksen esittelyn yhteydessä. Digital et IT Strategy. Digitaalinen transformaatio, ymmärtää mitä se tarkoittaa organisaation kannalta, hyvin käytännönläheinen valmennuskokonaisuus, vaikkakin strateginen. Valmennuksen aikana poikkeaa siinä mielessä muista, että valmennuksen aikana tehdään harjoitustehtäviä 4 kappaletta, joissa lähdetään jo enemmänkin soveltamaan, analysoimaan tietosisältöä. Sustainability, kestävän kehityksen huomiointi organisaation toiminnassa, runkona lähdetään jatkuvan parantamisen näkökulmista. Eli miten kestävä kehitys ja sen käyttöönotto organisaatiossa tapahtuu koko ajan palveluympäristöä kehittäen mukauttaen organisaation tarpeisiin. Direct Plan and Improve. Organisaation toiminnan ohjaamiseen lähtee jo sieltä strategian näkökulmista liikkeelle. Suunnittelun. Ymmärtää, mitä erilaisessa suunnitteluorganisaation kannalta pitää ottaa huomioon, strategista, taktista, operatiivista suunnittelua, mitä tarkoittaa toiminnan kontrolloinen, ohjaaminen ja jatkuva parantaminen, jotta taas me voidaan kehittää meidän omaa toimintaamme. High Velocity IT-valmennuksessa taas lähdetään enemmän jo kehityksellisistä näkökulmista. Nopeasti kehittyvät palveluympäristöt, nopeasti muuttuvat asiakasvaatimukset asettaa organisaatioille jo kehityksen ja tuotannon kannalta uusia haasteita, missä meidän pitääkin kyetä vastaamaan nopeammin vaatimuksiin, varmistaa se, että meidän palvelut kehittyvät koko ajan. Eli lähdetään yhdistelmään ITILin näkökulmia myöskin DevOpsiin, ketterän kehitykseen, liiniin.
ja Create, Delivery and Support, joka on näistä se itse value-striimeihin painottua valmennus. Four Dimensions pohjalta lähdetään hakemaan jo, mitä eri osa-alueita organisaatiossa meidän pitää ottaa huomioon palveluhallintaan, palvelutuottamiseen ja miten value-striimejä suunnitellaan. Tämä on näistä se ehkä ensimmäinen jatkovalmennus, mitä useimmiten otetaan. Lisätietoja jatkovalmennuksista saa meiltä ja voidaan katsoa tarkemmin, minkälaisia tarpeita ja mitä osa-alueita vielä syvemmin näistä käsitellään. Kiitos.